Heippa ja tervetuloa Kauneustupen kanavalle. Ja tänään mä ajattelin puhua vähän koruista ja enemmänkin korviksista pääasiassa. Ja sitten myöskin kasvojen muodoista, että minkälaiset korvikset sopii minkälaisille kasvoille. Mä en kuitenkaan itse ole mitenkään näiden ohjeitteni orja, eli mä tykkään tosi paljon käyttää pyöreitä, isoja, vaikka mulle ei välttämättä kuulemma sovikaan sellaiset. Ja mulla on täällä lunttilappu, että mä muistan sanoa kaikki, mitä mä meinasin. Ja oon tehnyt aiheesta myöskin blogipostauksen joskus vuosi tai kaksi sitten. Mä linkkaan sen tuohon alas, jos mä vielä löydän, että sieltä voi sitten käydä vielä lukemassa, jos menee joku ohitse. Ja ensinnäkin tällaista vähän yleistä asiaa koruista. Elikkä naiset ei pelkästään voi niinku meikkaamalla ja pukeutumalla laittautua kauniiksi, vaan myöskin sitten koruilla voi korostaa tai peittää tai häivyttää jotakin osa-alueita itsessään, mistä ei ehkä tykkää tai sitten mitä haluaa tuoda enemmän niin kuin esille. Ja sitten myöskin lahjana korut on ihan loistava vinkki, että mulla ainakin monesti, vaikka se koru ei välttämättä olisi sellainen, minkä olisi itse ostanut, mutta sitten jos sen on saanut lahjaksi joltain tärkeältä henkilöltä tai niin kuin äiti tai poika, ystävä tai mies tai kuka vaan, niin tuo kuulosti nyt vähän hassulta. Elikkä jompikumpi poikaystävä tai mies, kenelläkään ei voi olla molempia. mutta siis näin, että joltain tärkeältä ihmiseltä kuitenkin saanut korun, niin se niin kuin sitten vielä nostaa sitä arvoa, sen korun arvoa itselle, koska siihen tulee sitten se tunne siiden mukaan. Ja sitten vähän korujen historiaa, todella mielenkiintoista. Elikkä ihmisen halu koristautua koruilla ei ole lainkaan uusi ilmiö, eli sitä on tehty jo kivikaudella. Ja varmaan kivistä sitten tehty näitä koruja. Ja näillä koruilla on sitten pyritty torjumaan pahoja henkiä ja sittemmin osoittamaan vaurautta. Tietenkin jos on ihanat timantit koko ajan, niin sitten varmaan on niin kuin vauras, jos ne on aitoja timanttia, näin vissiin on. Mutta, eli pahoja henkiä tässä sitten torjuskellaan. Ja sitten Egyptin kulttuureissa jopa vainajien mukaan laitettiin koruja sinne hautaan. Ja myöskin Kiinassa ja Intiassa korujen symboliikka liittyy vahvasti siihen niiden uskontoon. Ja täällä on myöskin tästä, että kun tulee sitä tunnearvoa, että se lisää sitä korun arvoa, niin täällä on jo sanottukin, että alkuperäiskansojen suhtautuminen siihen koruun henkisesti arvokkaana esineen antaa korulle suuremman merkityksen. Ja nykykulttuurissakin koru voi olla tunnetasolla arvokas. Ja koru on myöskin kestävä lahja, eli se säilyy monia vuosia varsinkin oikein hoidettuna. Ja se kestää myöskin sukupolvelta toiselle, että mullakin on mummalta saanut yhden korun ja se on kyllä niin arvokas, että ei mitään rajaa. Se on tällainen ihan monikerroksinen tällainen ketjukoru ja siitä on yksi ketju mennyt poikki, että mun pitäisi se käydä korjauttamassa. Mä vien samalla pari muutakin korua, niin se on kyllä yksi mun arvokkaimmista koruista, mitä haluan säilyttää ja vaalia. Ja ehkä sitten antaa eteenpäin omalle tykkärelleni jonain päivänä. Ja sitten mennään näihin eri kasvon muotoihin. Eli mulla on ovaalit kasvot, pyöreät, sitten on sellaiset sydämen muotoiset ja kulmikkaat. Ja sitten on myöskin pitkät kasvot. Ja sitten on vielä timantin muotoiset kasvot. Ja mä olettaisin, että ne on sitten myöskin aika kulmikkaat, että tästä kohdasta sitten vähän niin kuin leveämpi. Mutta ensinnäkin ovaalit kasvot. Ja mä luulen, että mulla on aika ovaalit kasvot ja sitten myöskin aika pyöreät kasvot, nyt kun on vähän tuota painoa tullut. Mutta mä yritän aina niin kuin kasvojen muotojahan voi sitten häivytellä ja varjostella tästä vähän niin kuin ohuemmaksi, että jopa 10 kiloakin saa varjostamalla pois kasvoista. Nämä ei ole niin kuin kiveen hakattu juttu tosiaan tämä kasvojen muoto, että sille voi sitten jotain tehdä. Mutta näin niin kuin syntymälahjana, jos on saanut niin kuin ovaalit kasvot, niin sitten sopii parhaiten pehmeät muodot, kuten helmet ja kyyneleen muotoiset ja sitten soikien muotoiset. Ja mulla oli tässä jossain, oli helmikoru täällä.
Eli ihan helmet sopii. Helmiä mä yleensä tykkään pitääkin tosi paljon ja aika pieniä muutenkin arkena, koska on lapsia ja kaikkia touhua, niin sitten tällaiset isot olisi tiellä. Että mä laitoin ne nyt vaan tätä videota varten. Ja ovaalimuotoiset kasvot omistava henkilö on sitten aika onnekas, koska hänelle sopii melkein sitten minkä tahansa muotoiset korvikset. Ja sitten taas, jos on tällaiset pyöreät kasvot, mulla hiuksetkin vähän hämää, mutta jos on niin kuin ihan aika pyöreät kasvot, niin sitten kannattaisi justiin pitää tällaisia pitkiä ja laihoja linjoja, jotka niin kuin sitten vetää sitä huomiota pois siitä pyöreydestä ja tuo sitten sitä pituutta ja sitä myötä sitten hoikentaa ehkä kasvoja hieman. Ja sitten taas pitäisi justiin välttää kaikkia niin kuin soikion pyöreän muotoisia ja pieniä nappia pitäisi välttää, että pyöreä, kun on pyöreät kasvot ja pyöreä korvis, niin se sitten jotenkin vielä toisi lisää sitä pyöreyttä. Ja sitten jos on sydämenmuotoiset kasvot, eli kapenee tänne alaspäin, niin sitten sopisi parhaiten sellaiset korvakorut, jotka olisi sitten alhaalta niin kuin leveämpiä kuin ylhäältä. Ja sitten taas kannattaisi välttää juurikin sydämenmuotoisia korvakoruja tai sitten sellaisia, mitkä kapenee alaspäin. Että sitten jos kasvot kapenee ja korvakorut kapenee, niin se sitten taas vielä korostaa sitä kasvojen sydämen muotoisuutta, että silloin kannattaisi tällaiset alaspäin levenevät. Ja ei välttämättä tarvitse olla varmaan näin isotkaan. Että. Ja sydämen muotoisista mä halusin näyttää vielä nämä, että jos on sydämen muotoiset, niin sitten ei kannata pitää sydämen muotoisia korviksia. Ja sitten taas, jos on ne sellaiset kulmikkaat kasvot, niin sitten sopisi taas niin kuin pyöreänmalliset korvikset, että ne sitten vie pois sitä kulmikkuutta tuomalla lisää pyöreyttä. Ja mä rakastan näitä niin kuin pyöreitä. Mulla on kaiken värisiä näitä renkaita. Ja jos vaikka mulla olisikin pyöreät kasvot, mä silti pidän näitä pyöreitä, koska mä vaan tykkään. Tää on sellainen veteen piirretty viiva, vähän sellainen häilyvä, että ei ole niin nuuka. Että saa pitää mitä haluaa, mutta nää on vaan, että jos haluaa muuttaa sitä omaa kasvojen muotoa tai korostaa eri asioita. Jos on ne kulmikkaat kasvot, niin sitten kannattaisi välttää sellaisia suuria ja kulmikkaita korvakoruja. Ja koska ne saa sitten taas näyttämään kasvot entistä kulmikkaammalta. Sitten vielä kahdet kasvot, eli jos on sellaiset pitkät ja laihat kasvot, niin silloin näyttäisi parhaalta tällaiset isot niin kuin statement-tyyliset korvikset. Ja sitten myöskin sellaiset yksinkertaiset napit toimii siinä vaiheessa, jos on pitkät ja laihat kasvot. Ja sitten kannattaisi välttää taas sitten sitä pitkää korvista. Jos on pidemmät kasvot ja pidemmät korvikset, niin se tuo sitä pituutta sitten taas lisää. Ja sitten vielä nämä timantinmuotoiset kasvot. Eli silloin parhaiten sopii korvakorut, joissa on enemmän leveyttä kuin pituutta. Eli enemmän sellaista niin kuin leveää tämä voisi olla. Ja napit ja pisarat näyttävät hyviltä. Ja sitten kannattaisi taas välttää sellaisia omien kasvojen muotoisia, eli ei timantin muotoisia, eikä sitten myöskään liian kulmikkaita korviksia. Että varmaan tällaiset jokut pyöreät olisi sitten siinäkin tapauksessa ihan jees. Ja tässä tällaista korvisjuttua tällä kertaa. Toivottavasti viihdytte videon parissa ja nähdään taas myöhemmin joko tällä kanavalla tai sitten minun kanavallani. Ja kiitos kun katsoitte ja heippa!